Alkavatkohan Suomesta Escorttien ja Starlettien kopat käymään hieman vähin vai mikäli syynä siihen, että kauden toiseksi viimeiseen F-rallisarjan osakilpailuun Lempäälä-ralliin ei osallistunut tällä kertaa aivan täyttä osallistujamäärää. 200 autoa tosin saatiin viivalle ja tuota letkuetta lähti vetämään Pentti Koskiniemi, joka oli palkannut kartturiksi paikalliset tiet tuntevan Timo Suojoen. Ja näin tuo pari lähti pistejourossa, mutta ykköserikoiskokeella tuli 6 sekuntia EK-pojista takkiin. Tasa-aikaan kaasteli sitten perään lähtenyt Kimmo Mäkinen Jarkko Nummelan kanssa Korolalla, ja parihan on sitten pisteissä kakkosena ja samassa luokassa Koskiniemen Penan kanssa. Isomman luokan pistejourossa on viime osakilpailun voittaja Janne Kamila Timo Rossin kanssa, ja he kaasuttelevat ykköserikoiskokeen melkoisen liukkaasti. Aika 5.46 oli kuitenkin 15 sekuntia hitaampi kuin kärki ensimmäisenä lähteneen kaksikon aika. Mutta Kamila valitteli, että kovin oli liukkaan tuntuista Escortille nuo tiet. Kamilan perään lähti sitten Timo Kuukka yhdessä Pasi Törmän kanssa 12 RS:llä ja ajoi saman pohjaajan kuin nuo kaksi edellä ajavaa, mutta tuo pohja ei kauaa pitänyt. Petri Kumpulainen Reijo Koiviston kanssa ei tosin tuota pohja-aikaa ahdistellut ajalla 5.39. Petri Strandeen Olavi Erosen kanssa Sierra Cosworthilla tuli laveilla linjoilla ja paransi aikaa Kumpulaisen nähden 3 sekunnilla. Mutta erittäin kova tuli tässä ajava Petri Kaura Jyrki Saarron kanssa ja jäi vain sekunnin päähän luokkapohjista. Ennen kuin mennään tämän nahoversion varsinaisiin kuljettajiin, eli Ainyreihin, kerrottakoon, että Jari Kankaanmäki ajoi etuvetoisella kadetilla yleisen luokan yleiskilpailun pohjiksi 5.25. Sitten Ainyreihin, ja sieltä tulee sitten Ainyreiden isomman luokan johdossa oleva Petri Kymäläinen Tuomas Virenin kanssa aikaan 5.45, mutta ne eivät riittäneet pohjiin. Sen sijaan Vesa Patja oli Kankkosen kanssa vetäisee ykköserikoiskokeella sitten isomman luokan pohjaajan 5.37 ja on samalla yleiskilpailun kolmanneksi nopein. Ja tässä sitten Asseri Mikkola Mikko Lehdon kanssa yleiskilpailun toiseksi nopein aika 5.36, 3 sekuntia pohjista. Ja Janne Varis Mika Toivosen kanssa aloittaa räväkimmin ajalla 5.33. Numero 70 Matti Kortelainen Kimmo Rantalan kanssa aika 5.54 ja heidän peränsä tulee Ari-Pekka Vainikka Antti Suvannon kanssa aikaan 5.55. 3 sekuntia nopeammin tulee Sami Hörkkö yhdessä Aku Salmisen kanssa. Sitten on vuorossa Antti Peltonen ja Petri Laakson kanssa ja heidän aika 5.38 on yleiskilpailun 4. nopein. Ja sitten on vuorossa Teuvo Tanner Markku Makkosen kanssa aikaan 5.54. Sami Hietala Mikko Kujalan kanssa tulee aikaan 5.46. Christian Fleming Jussi Laaksosen kanssa 5.48 jää 2 sekuntia. Vesa Häkli Ismo Keskivaarin kanssa Lada 2107 aikaan 5.57. Ja sitten Tero Kinnunen Pentti Puustisen kanssa 5.45. Toni Porola Jorma Liukon kanssa tulee aikaan 5.37, joka on tämän isomman luokan tasattu pohja-aika. Pekka Ruut Tuomo Kaupin kanssa aika 5.38, eli jää edellistä vain sekunnin verran, ja tuo aika riittää yleiskilpailussa 4. sijaan. Tero ja Ari Latvasalo aika 5.44, ja koko tien täydeltä mentiin tämä ensimmäinen kuvauspaikka. Ari Aaltonen tulee Seppo Lähteenmäen kanssa jääden 3 sekuntia Latvasaloista. Ja punaisella Escortilla Jarno Valtonen Matti Hämäläisen kanssa käyttää tälle erikoiskokeelle aikaa yli 6 minuuttia, ja näin on sitten ongelmia ollut. Heikki Tormilainen Timo Ollilan kanssa Starrettila käyttää myöskin yli 6 minuuttia, joten heillä ilmeisesti myöskään ei aivan putkeen tämä EK on mennyt, kuten ei myöskään tässä tulevalla Kai Nurlingilla sekä Anu Nurmella. Aika on mennyt 6.12. Kyösti Laihanen Markku Pylkön kanssa tulee tässä FXGT Korolalla aikaan 5.51. Ja heidän peränsä sitten Oppe Laskoonala Sami Lindblom yhdessä Juha Laaksosen kanssa aika 5.46. Lasse sekä Jouni Laine 12 RS:llä tulevat aikaan 5.47. Ja kameraamme kuljettava Jari Näppinen, joka on yhdessä Mervi Toorikan kanssa liikkeellä Toni Kuustasella Escortilla, ajaa ykköserikoiskokeen todella varovasti pitkän ajotauon johdosta. Timo Leppänen sekä Jukka Maja Ford Escort Meksikolla käyttävät aikaa 6.12. Ja Jyrki Laitila Matti Sivosen kanssa 5.59. Jari Salonen Juha Brandin kanssa Toni Kuustasella Escortilla tulevat aikaan 6.17.
Niin ikään Toni Kuustasilla eskorttilla pitkän ajotauon pitäneet Marko sekä Suvi Lettoniemi, aika 6.04. Corolla GT:llä Jussi Iivari yhdessä Jouni Vuoren kanssa tulee aikaan 17.01, joteka pysähdelty on tälle ykköserikoiskokeelle. Ja hitaasti on matka taittunut myöskin Tero Suntialalla sekä Jarno Karjalaisella ladalla, aikaa mennyt yli 8 minuuttia. Marko Lehtelä Timo Koiviston kanssa meni siinä Askonalla aika 6.05 ja sitten tulevat Janne Puskala sekä Veli-Pekka Brax aikaan 6.17. Kovasti on menty nyt päälle 6 minuutin aikojen. Pekka Koskinen Juha-Pekka Leppäsen kanssa tulee aikaan 6.05. Ja sitten mennään vaihteeksi alle 6 minuutin, kun vuorossa Aimo Peltomäki Mikko Klemolan kanssa ajavat aikaan 5.50. Ja viimeisenä aineriparina lähtivät Arto sekä Tomi Mikkelson ja he ajavat ykköserikoiskokeen aikaan 6.03. Meillä on toinenkin kuvauspiste täällä erikoiskokeella 1 ja matkataanpa sinne me sitten taas Toni Kuustasen eskortin kyydissä. Ja tässä mennään tällaista hakkuaukea osuutta, jonne rakennetaan uutta kolmostien moottoritieosuutta. Ja tämän paikka oli sen takia erittäin liukas, koska siinä on metsätyökoneilla menty tien ylitse moneenkin kertaan ja joku siinä näkyy jo sitten tienposkessa olevankin. Näin tullaan sitten peltoalueelle, jossa seuraava kuvauspisteemme on ensiksi tällainen 90 vinkkeellä varustettu tiukka vasen. Sitten mennään pieni suoran pätkä. Valtion ennakkomerkki näkyy tuossa ja kohdemerkkikin on paikalla. Tiukkaa oikeata varoittelemassa ja sitten perään tiukka vasen. Ja yleisöäkin on riittävästi paikalla siitä huolimatta. Jotkut onnettomat osaavat tuossakin paikassa ulos ajaa. Pituutaan tällä ykköserikoiskokeella, tuttuakin tutumalla vastusten erikoiskokeella silloin kun täällä päin ajetaan, on hieman vajaa 10 kilometriä. Mutta sen enempää täällä yleisen luokan puolella kuin ainoreittenkaan puolella pistekärjessä olevat kuljettajat eivät aivan parhaimpaansa yltäneet vielä täällä avauserikoiskokeella, vaan kärkitiat otettiin tuossa hieman sitten terävimmän kärjen jälkeisillä lähtönumeroilla. Thank you.
tielle. Ja kun sieltä sitten vielä saadaan viimeisenä Ainorina matkaan lähtenyt Arto Kumpulainen, joka lakaisee tulemaan aivan koko tiennä täydeltä, me siirrymme reitillä eteenpäin erikoiskokeelle 2, mutta ennen kuin sinne pääsemme tapaamme huollosta viime osa kilpailussa epäonnistuneen sinne vielä pistejohdossa lähteneen Petri Kumpulaisen, joka tänne lähti sitten vasta viidenneltä sieltä pistetaulukossa. Petri Kumpulainen edellisessä osakilpailussa tuli harmittava keskeytys heti kilpailun alkuvaiheessa. Luovutitko helpolla? No, ei me helpolla luovutettu, mutta kun meni etujarrut, niin se oli pakko luovuttaa. Sieltä olisi saanut tietysti yhden pisteen, jos olisi ajanut maaliin saakka. Miksi et lähtenyt jatkaa matkaa? No se on niin kallista jatkaa tuollaista, jos yhden pisteen takia tuhlaa renkaita ja sitten jos vielä suistuu tieltä, että auto on romu, niin se on kallista. Nyt on lyhyt tuntuma jo Lempäälän tiestöön. Miltä vaikuttaa? No äkki väärää on ja meillä oli jarruissa vähän, niin kun mä saanut vielä balanssiin, niin meni aika huonosti tuo eka pätkä. Mutta nyt on aikaa kiristää. Onneksi on. Selvä. Sitten tosi suositulle kakkoserikoiskokeelle, jossa yleisöä on kuin Jyväskylän suurajoissa konsanaan. Mutta kyllä siellä nähtävääkin riitti heti ykkösnumerosta alkaen. Pentti Koskiniemi tuli tähän paikkaan varmasti Timo Suojoen hyvällä opastuksella, mutta jostain syystä ei sitten ilmeisesti uskonut riittävästi kartanlukkiansa ja näinhän siinä kävi. Keskeytys oli tosiasia heti kilpailun alkuvaiheessa. Tälläkin erikoiskokeella Jari Kankaanmäki näytti, että kyllä Opelissa puhtia riittää ja miehessä ruista ranteissa ja ajoi ykkösen tämän erikoiskokeen pohjaajaksi 5.58. Petri Strandén toi sierransa myöskin näyttävästi jääden vain sekunnin verran ja Heikki Lappalainen ajoi pienemmän luokan autolla sitten tasa-aikaan Strandénin kanssa. Seuraavan sijaan otti Petri Kaura jääden 3 sekuntia kärjestä ja Timo Kuukka Marko Järvenpään kanssa jäivät 5 sekuntia kärjestä. Näin hurjasti kävi Pekka Lemposelle, joka ykköserikoiskokeilla ajoi isomman luokan pohjat jäiden vain 2 sekuntia yleiskilpailupohja-ajasta, mutta yritys kakkoserikoiskokeilla päätyi sitten hurjaan volttisarjaan. Täällä kakkoserikoiskokeilla ainoreitten nopein oli Vesa Patja ajalla 6.06. Toiseksi nopein oli Petri Kymäläinen saman luokan autolla ja tasa-aikaan Kymäläisen kanssa ehti Toni Porola myöskin tulla isomman luokan autolla. Janne Varis vastasi nopeimmasta vauhdista pienemmässä luokassa. Hänen kanssaan tosin samaan aikaan ylsi Antti Peltonen ja Pekka Ruut. Mika Korhonen ja Asseri Mikkola sekä Ari-Pekka Vainikka tasasivat seuraavan sijaan jääden 7 sekuntia Patjan pohjista. Sami Lindblom löytyi 8 sekunnin päässä ja Sami Hietala ja Christian Fleming tasaajalla 9 sekunnin päässä. 10 sekuntia EK-pohjista jäivät Janne Kuuru sekä Tero Latvasalo. Kuuruhan ajoi tässä kilpailussa pistejohdossa, mutta oli liikkeellä pienemmällä moottorilla varustetulla starretilla, koska edellisessä isompi moottori hajosi edellisenä päivänä. Thank you.
Ja näin rummua syntyi kuin Raatteen tiellä, ja yleisö oli ihmettelemässä paikalla niin paljon, että täytyy itse tässä ihmetellä, minkä takia Lempäälän urheiluautoilijat ei ymmärtänyt rahastaa tuota yleisöä, vaan koko maksupotti jätettiin sitten kilpailijoiden maksettavaksi. Yleisöltä olisi varmasti saanut rahastettua varsin hyvät summat, 20 per pääsylippu olisi ollut varsin kohtuullista, mikä yleisö varmasti olisi tästä huvista maksanut. Ja nakinmyyntipisteitäkin olisi varmasti tämmöisiin paikkoihin kannattanut harkita tuoda. Mutta ehkä se riittää sitten, kun kilpailijoilta rahastetaan koko potti. Ja tekehän Lempäälän urheiluautoilijoita ison tilin tuolta Kardaani Kunkula. Ehkä se raha sitten toisaalta riittää elättämään tuon seuran. Nyt mennään tässä sitten kuitenkin seuraavaan kuvauspisteeseemme, joka on muutaman kilometrin päässä tuosta äskeisestä. Vanha runkipaikka ei kuitenkaan tällä kertaa toiminut. Ehkä kuljettajat säikähtivät tuota edellistä paikkaa jo sen verran paljon, että tähän jo hieman kurkistettiin. Mm-hmm.
52 Ainuri-paria lähti matkaan, oli kakkoserikoiskokeen maalissa vielä mukana 47 kilpailijaparia. Yleisessä luokassa kato oli hieman suurempi. Kaikki eivät toki keskeyttäneet tulosajoihin, teknisiäkin murheita oli. Ja teknisen murheen vaivaamana kakkoserikoiskokeen maaliin joutuu leikin jättämään kesken sitten Erkki Kimmo Oppeleinensa. Erkki Kimmo, ensimmäinen tekniikkakeskeyttäjä vissiin tässä kilpailussa. Mikä tuli? Ilmeisesti perä meni. Rupesi pitää kauheita pauketta ja tossa jo aikaisemmin vähän äänteli. Nyt ei ole sitten vissiin enää muuta tehtävissä kuin täyttää keskeytysilmoitus. Ei tässä muuta. Oliko muuten maukkaat tiet tämän verran, mitä pääsit ajamaan? Loistavat. Mahtavat tiet kyllä. Oliko yhtään runkipaikkoja vielä matkalle sattu? No, kyllä meillä vähän oli ykkösellä omia paikkoja, oli jarruonkelemia, niin kuvioitiin oikein vähän joka kurvissa siellä. Kostea tienpinta vaati rengasosaamista, mutta kärkiporukka tuntui kaikki aivan samanlaisilla renkailla. Heikki Lappalaisella näyttää olevan samaa kummia alla, kun tuossa Kauran Petelläkin tuntuu olevan oikea ratkaisu näille teille. No kyllä, se näin pienellä kokemuksella ainakin tuntui ihan hyvältä. Ei ollut liukasta? Ei muuta kuin niissä märissä paikoissa, missä oli vähän savea, niin sehän on, mutta se on varmaan kaikille joka kummilla liukasta. Ootas. Eihän täällä mitään. Ja mä siihen meinaan mennä. Mä käytin, katson sen vitosen liukasta matkalle. Mm-hmm.
Sami Hörkkö, jonka kyydissä Aku Salminen tuossa istuu, ehkä tietää tämän paikan, ainakin kartturit tietää, nimittäin on itse kaatanut tässä melkoisen rajusti Korolan juuri tältä nyppylältä. Tällä kolmas erikoiskokeella pituutta oli 9,27 kilometriä ja sen erikoiskokeen pohjaajan otti nimiinsä Asseri Mikkola, hänen aikansa 5.05. Petri Kymäläinen taipui 4 sekunnilla ja Vesa Patja 6. Janne Varis sekä Ari-Pekka Vainikka tasasivat seuraavan sijan, eli olivat 4. nopeimpia 7 sekuntia kärkiajasta perässä. Mika Korhonen sekä Pekka Ruut jäivät 10 sekuntia, Antti Peltonen sekä Christian Fleming 11. Ari Aaltonen Sami Lindblomin kanssa 12 ja Sami Hörkkö, Sami Hietala ja Lasse Laine 13 sekuntia EK-pohjista perässä.
Kupin osakilpailu voittaja Janne Kamila. Nyt on takana vähän lempääläisteidenkin makua. Miltä ne tuntui? No kyllä ne vaikealta tuntui. Ei mennyt hyvin. Kyllä tuota niin, oli niin outoa nyt. Mikä siinä on, kun lempääläiskuskit tulee Pohjanmaalle, ne valittelee ihan samaa? En tiedä, mistä se johtuu. Kyllä ne tuntuu vaikealta, en tiedä. Ja liukasta oli ja kaikki. Paljon jäätihin ainakin. Nyt ei ole vielä toistaiseksi ainakaan satanut, että sun mielestä oli liukasta silti? Oli, se oli sellainen aika kova pinta, ettei mulla ainakaan pitänyt pyörä oikein hyvin. Kyllä siinä oli liukasta oli. Ei muuta kuin vähän paksia huuleja. Kiitos. Seuraavaksi lähtölippu heilahtaa erikoiskokeelle 4, jonnekka jäi todella paljon kilpailijoita. Tämä erikoiskoe 4 oli tiemestarin toimesta merkitty varsin riittävästi ja kilpailujärjestäjät tuumasivat, että lisämerkkejä ei tarvita. Lähes joka mutka oli varustettu ensiksi ennakkomerkillä ja sen jälkeen vielä kohdemerkillä, mutta yksi tiukkeneva oikea jäi kuitenkin merkitsemättä. Lisäksi maalimutka tuotti kärkipään kuljettajalle vaikeuksia, vaikka se oli tiekirjaan mainittu ja lisäksi valtiomerkillä merkitty, mutta silmä kertoi aivan jotain muuta. Tässä matkataan kuitenkin ensimmäiseen kuvapaikkaamme täällä erikoiskokeella 4 tiukkenevaan vasen-oikea yhdistelmään. Kun vuorossa olivat juniorit, Janne Kuuru aloitti kaatorumpan tässä paikassa, mutta nyt kävi niin onnettomasti, että juuri silloin akku pääsi yllättäen loppumaan. Ja ennen kuin uusi akku saatiin kaivettua esiin, kerkisi vielä toinenkin auto siinä kaatumaan. Eli yleisen luokan viimeinen auto sekä Janne Kuuru kerkisivät tässä itsensä telomaan. Ja sitten siinä tulikin ambulanssitauko, kun Kuuru karttureidensa jouduttiin viemään sairaalan tarkastukseen. Mm-hmm.
Mari on paikka vielä, se on pikkusen märkä tuossa. Näistä loduttoman näköisistä kuvista mennään sitten saman erikoiskokeen aivan maalilipulle, jossa todellakin tiekirjassa on maininta maalissa kääntyvästä vasemmasta, mutta silmä kertoo jotain muuta. Ja näin kakkosena paikalle tuleva, eli ensimmäisen kilpailija tuleva Kimmo Mäkelä. Kimmo Mäkinen on jo suistua, Janne Kamila tulee hieman maltillisemmin, mutta Timo Kuukka ei malta nostaa nypylle tarpeeksi. Oli muuten hurjan näköinen tilanne. Puhelinlangat jäivät roikkumaan siihen matalalle, mutta sitten katsojien toimesta nostettiin lankoja sen verran, että Petri Kumpulainen pääsee menemään alitse. Onneksi eivät tarttuneet auton mukaan, siinä olisi nimittäin katsojakin saattanut kyllä lähteä sitten lankojen mukana. Ja tämän neloserikoiskokeen jälkeen kilpailijat siirtyivät tauolle ja isomman luokan kärkeen siirtyi sitten Ilkka Rantala Volvoinensa. Iso Volvo vaatii leveitä rengasta alle. Pitääkö se täällä? Liukasta oli kyllä ykköspätkällä. Jos jatkossa pitäisi paremmin, täytyy toivoa. Teillä on semmoinen suhtkot hyvä lähtönumero tuossa. Päästä vähän kyttäämään toisten ajoja. Oliko siellä jo laveita linjoja havaittavissa niin kuin Laihialla? Ei ollut semmoisia, mutta ajat oli kovia kyllä pojilla. Niitä kun katselee, niin ei voi kuin ihmetellä. Täytyy makoita. Tauon jälkeen oli sitten vielä reilusti kilpailua jäljellä, eli kilpailu ei päättynyt vielä tuonne Urjalan tauolle, vaan 4 vaativaa erikoiskoetta oli edessäpäin, ja niistä ehkä vaativin sitten toisiksi viimeinen, eli erikoiskoe 7, missä vielä yleisenkin luokan kärkitilanteita muutettiin moneen kertaan. Yleiskilpailun voittoon kaasteli sitten hieman muiden epäonnen siivittämänä, mutta itsekin monta kertaa epäonnea kokenut Mikki Sjöberg Bui Anderssonin kanssa. Hän voitti lopulta yleiskilpailun 19 sekunnilla. Petri Kumpulainen saman luokan autolla oli kakkonen ja Ilkka Rantala piti sitten isomman luokan kärkipaikan loppuun asti ollen yleiskilpailussa 3. Jättäen tämän luokan toiseksi noussutta Jorma Rissasta 1 sekunnilla. Sami Nurmi oli yleiskilpailun 5. Petri Kaura aloitti tämän kärkitilanteiden muutosrumpan täällä erikoiskokeella 7, vaikka selviäkin tästä kaadosta noin suhtkot pikaisesti vielä jatkoon. Ei rikkinäisellä tulla, sillä muutenkin vaurioituneella autolla haeta enää muuta kuin jäännöspisteet. Sama oli tilanne myöskin tauolta kilpailun kärjessä lähteneellä Heikki Lappalaisella. Tässä spinnataan ja sitten vielä kaadetaankin samaisella erikoiskokeella. Ja kaadon kautta käy jatkoon matka myöskin numerolla 61 Jouni Leppälahdella. Ainereitten yleiskilpailuvoittoon kaasutteli Vesa Patja oli Kankkusen kanssa jättäen myöskin 19 sekunnilla toiseksi tullutta Petri Kymäläistä ja Tuomas Vireeniä. 25 sekuntia kärjestä jäi pienemmän luokan voittaja Antti Peltonen Petri Laakson kanssa. Janne Varis joutui jättäytymään tälle tässä luokassa sitten hyvästä aloituksesta huolimatta kakkoseksi 3 sekuntia Peltoselle jääneenä. Yleiskilpailun 5. ajunereissa oli Pekka Ruut, 6. Sami Hörkkö, 7. Sari Aaltonen, 8. Lasse Laine, 9. Teuvo Tanner ja 10. Rulan Sali. Ainoastaan 20 kilpailijaparia selvisi 52 startanneista ajunerista maaliin saakka. Varo, kova voi.
niinku laskee tien täyden, eikä lähelläkään. Koska GTV:n kasetit ilmestyvät heti kilpailun jälkeisenä tiistaina asiakkaiden postiluukkuun, olemme välillä liiankin nopeita ja niin kävi tälläkin kerralla, että emme saaneet riittävän ajoissa tarpeeksi tulostietoutta ja tuloskerronta on sitten näin ollen hieman puutteellista. F-Cupin kuvaukset päätämme tästä osakilpailusta sitten takaisin kilpailukeskuksen parkkipaikalle.